15. Vuoro on 7-5 avauskohde Lead Auditin nimikko lähtöryhmä jo kylmäverisille 2620 metriä enintään 95 000 euroa ansainneille kaikki 12 valikkoa mukana ja auto liikkeellä. Sata metriä starttiin. Lähtö hyväksytään lujaa liikkeelle. Numero 2 Enon Vilppi laukkaa 7 Humiro Kovaa tulee kaarteeseen. Ulkokaistalla kiihdyttänyt 8 Aatsi ja Aatsi siirtyy johtoon. 8 Aatsi johtaa nyt hapuilee. Numero 6 Rallin Muisto putoaa takajoukkoihin. Johtavana takana on 2 Enon Vilppi. Ja kun ollaan kaarteen lopussa iskee numero 4 Veetuli johtavana numero 8 Aatsi ulkopuolelle. Tavoitteenaan keulapaikka ja 4 Veetuli siirtyy nyt johtoon. 8 Aatsi tulee toisena, 2 Enon Vilppi jatkaa kolmantena ja 9 Tähti Sekki neljäntenä, kun 500 metriä on täyttymässä. Ja avauspuolikkaan väliaikaa merkataan numerolle 4 Veetuli, lukematta kellossa 25,7. Toista rataa ilman vetoapua jatkaa 3 Issakan Valo, toisessa lukona on 10 Hissun Turpo. Toista rataa kolmantena 1 Hujake, neljäntenä 12 Tuuskan ja viidentenä 6 Rallin Muisto. Joukon hännillä sisällä jatkavat numerot 11 Ypä ja Luotsi sekä 5 Mellun Myrsky viidentenä ja kuudentena ja porukan tavoittaa myös laukannut 7 Humiro. Ollaan etukaarteessa kärkipaikalla jatkaa 4 Veetuli. Veetulin ulkopuolella 3 Issakan Valo, johtavan takana 8 Aatsi ja toisessa parissa ulkona 10 Hissun Turpo, kolmannen parin muodostavat 2 Enon Vilppi ja 1 Hujake, 4-9 Tähti Sekki sekä 12 Tuuskanen, kun kierros täyttyy takasuoralla ja johtopaikalla jatkaa Veetuli, tonnin väliaika 28,1 on puolitoista kierrosta matkaa maaliin Issakan Valo. Numero 3 on johtavan ulkopuolella, 8 Aatsi johtavan takana ja 10 Hissun Turpo tämän ulkopuolella, sitten sisällä 2 Enon Vilppi, 9 Tähti Sekki, 11 Ypä ja Luotsi sekä 7 Humiro seuraavina, kolmannessa ulkona 1 Hujake, sen takana on 12 Tuuskanen, toisella seuraavina jatkavat 6 Rallin Muistoa sekä 5 Mellun Myrsky. Näin tullaan etusuoralle ja tullaan numeron 4 Veetuli johtaessa. Veetulin ulkopuolella 3 Issakan Valo ei liikehdintää pari jonossa. Toisen parin muodostavat 8 Aatsi sekä 10 Hissun Turpo. Ja sitten tapahtuu, kun kolmannelle vaihdetaan, sinne lähtee 1 Hujake. Sen perään suuntaa 12 Tuuskan ja tämän taakse kolmannelle 6 Rallin Muisto. Samassa vaihtaa kolmanteen ulos 2 Enon Vilppi. Etukaarteeseen mennään 900 metriä runsaata matkaa maaliin. Ja kärkipaikalla on numero 4 Veetuli. Veetuli johtaa lähtöä. Toista rataa tulee 3 Issakan Valo ja kolmatta rataa jyskyttää nyt jo kärjen tuntumassa numero 1 Hujake. Sen taakse havittelee kirin kolmannelle 2 Enon Vilppi. Viimeistä kertaa mennään takasuoralle. Matkaa maaliin 700 metriä ja 4 Veetuli johtaa. 8 Aatsi seuraa rinnallaan 3 Issakan Valo. Kolmatta rataa tulee 1 Hujake, takanaan 2 Enon Vilppi ja toinen tonni. Se mennään 25,5 ja sitten lähdetään pian päätöspuolikkaalle. 4 Veetuli kärjissä, 8 Aatsi takana. Toisella on 3 Issakan Valo. Kolmannella 1 Hujake. Hujakeen takana 2 Enon Vilppi. Toisessa ulkona 10 Hissun Turpo, mutta kirjelukut sillä kiinni. Sisällä kolmantena 9 Tähti Sekki. Ja loppukaarteesta 3,5 metriä matkaa maaliin. 4 Veetuli lisää vauhtia keula paikalla. 8 Aatsi on toisena. Ulkopuolellaan 3 Issakan Valo ja kärki kolmikko vähän irti muista. 9 Tähti Sekki laukkaa. Neljäntenä suoralle 10 Hissun Turpo. 4 Veetuli kärjessä, Veetulin takana 8 Aatsi, toisella 3 Issakan Valo, mutta 4 Veetuli johtaa aina vaan. 8 Aatsi sen takana, 3 Issakan Valo tulee vielä uudelleen ja tulee muuten voittokamppailuun saakka. Sisällä on 4 Veetuli, 3 Issakan Valo tulee ulkopuolelle, Issakan Valo. Päätöspuolikas 24-1.
Lähde voittaa numero 3, Issakan Valo. Lead Audit lähdön paras on 7-vuotias Ori, Issakan Valo. Talli Issakka on kasvattaja, lähteen talli Savonlinnasta omistaa Jussi Suominen, valmentaa Jarmo Saarla rattailla, voittotulos 26-1. Lead Audit tarjoaa sujuvaa tilintarkastusta ja muita talousjohdon konsultointipalveluita silloin, kun tarvitaan ratkaisuja välittömästi. Voittajaa onnittelemassa Lead Auditista Marko Saksella, Tuomo Janatuinen ja Tommi Pietikäinen. Kolmossuosikin tahtiin lähtee liikkeelle iltapäivän 7.5. Kolmossuosikin prosentit 16.32. Siellä kiertää Issakan Valo vielä kavio uraa. Otetaan Jussi Suominen tähän ensi alkuun meille juttutuokioon. Täällä on myöskin Lähteen tallin edustusta. Tino Lindgren on tuo Lähteen tallin ykkösmies. Täällä on sitten hänen serkkunsa Jari Lindeman ja muitakin sukulaisia juhlimassa tätä hienoa voittoa. Ja kyllä kelpaakin juhlia, nimittäin on upeassa kunnossa Issakan Valo. Onnea Jussi. Joo, kiitos. No mitäs tuumit, kun se jää johtava rinnalle? No ei se... Se on siitä joskus ennenkin pärjännyt, että ei nyt niin hirveästi huolestuttanut. Ei huolestuttanut? Ei. No loppukartassa varmaan jo vähän alkoi huolestuttaa, kun näet, että V-tuli tekee pienen karkumatkaa. No joo, niin se näytti, että se lähtee vaan karkuun, mutta toiset kyllä tulee noin viimeiset metrit aina aika vahvasti. Kuten tänäänkin. Missähän tämän hevosen rajat menevät? Niitä ei varmaan vielä nähty. 45 kilpailua ja puolet se on voittanut. No joo, kyllä ne vielä sieltä vastaan tulee varmaan, mutta tähän mennessä on ihan vielä... Suht helposti mennyt. Joo, kauanko sinä oletkaan nyt yhteistyötä tehnyt hevosen kanssa? Milloin se tuli? Onko se pari vuotta ollut meille? Mm-hmm. Ja onko mennyt tavallaan suunnitelmien mukaan vai onko jossain kohtaa tapahtunut jotain odottamatonta? No joo, ei kyllä se ihan hyvin on mennyt. Alkukausi on nyt vähän sakannut, ei ole mennyt ihan saadaan rytmistä kiinni. Mutta nyt on rytmistä todellakin kiinni saatu ja niin ovat muutkin teidän tallihevoset, Veeran poika etunenässä. Mitäs tässä on oikein tapahtunut, kun kevät aurinko nousee korkeammalle, niin tuntuu, että suomalaiset hevoset parantavat kaiken aikaa. No joo, ei kai siinä hyviä hevosia ja sitten hyvä talvi oli reenata. Ja vähän virkistynyt, että saa kevään mukaan. Oletko mitään treenimuutoksia esimerkiksi tehnyt, sillä kyllähän Veeran pojankin se parannus on ollut ihan huomattava? No ei ole mitään, ihan samaa systeemiä ollaan ajettu koko ajan. Luotettu vaan itseenne ja tässä on tulos. Joo, niin se. Onnea Jussi. Kiitos. Ja sitten otetaan vielä Jarmolta kommentti tuosta maalisuorasta samalla, kun hän istuu vielä Issakan Valon kyydissä. Nimittäin 300 jäljellä, niin ette te voittajalta siinä kohtaa vaikuttaneet? No joo, ei sillä, että näyttää, että se karkaa tuosta alta pois. Mutta kyllä mä luotin tämän vahvuuteen, että kun päästään tuonne suoralle, se vähän tuo viimeinen kurvi oli vähän hankalaa sillä, mutta kun se selvitettiin, niin sen jälkeen lähdettiin päästämään ja... Kyllä se varmasti ohi tuli. Joo, oliko sulla mitään erityisiä jippoja edes maalisuoralle, vaan annot vaan hevosen tehdä työ? Anno hevosen tehdä työ. Saarala Suominen, tämänkin vähän tutka pari. No joo, hyvin meillä on mennyt kyllä. Onnea Jamppa. Kiitos. Katsotaan, saadaanko Lead Audit lähdön voittaja Issakan Valo tuohon seremoniapaikalle kuviin. Onnittelijoiden kanssa voi olla, että... Pysähdys on turhan hankalaa, mutta seurataan tilannetta. Issakan Valolle kauden toinen uran 22. napakymppi. Joo, siinä on Issakan Valo ja
Jussi Suominen ja Jarmo Saarala poseeramassa tällä hetkellä vielä kuvaajille. Sen verran riittää virtaa tässä Isakan valossa, että Jarmo pysyy kyydissä. Emä Aatamin tähti nousi lähestulkoon avoimelle tammatasolle, ja tämä Issakan valo on Issakan etulitteen omavista hevosista kaikkein paras. Voittosumma nousee nyt päälle 50 000 euroa. Otetaan vielä Lindemannin Jarilta kommentti. Eli lähteen talli Savonlinnasta omistaa Lindgrenin Tino, sieltä etunenässä löytyy taustalta. Löytyykö ihan pitkän linjan hevosmiehiä? Kyllä. Osaatko Tinosta mitä kertoa? No, on ollut hyviä varsia, mikä on ollut tätä hällän aina. Aina on tullut juoksia. Joo, hänellä on selvästi hevos silmää, kun tämänkin hommasi kasvattajilta. Aivan. Miltäs näytti Isakan valon meno? Kyllä nyt näytti varmalta. Oli tähän serkkupojalle terveiset. Hieno hevonen. Joo, serkkupojalle terveiset. No niin, onnea Tino Lindgren. Jari Lindman oli täällä kommentoimassa Isakan valon edesottamuksia. Mäntylä E-nelivuotis lähtöisit täytyy vajaan 7 minuutin kuluttua. Lead Audit lähdön kärki kolmikko. Issakan valo V tuli Aatsi, tulojärjestys 3-4-8. Voittajan kerroin 5-59, sijakertoimet 2-70, 4-85 ja 7,06, kaksari kerroin 46-15. 7-5 käynnistyi tästä viidennestä lähdöstä, 7-5 vaihto 288 336 euroa 45 senttiä. Kolmossuosikin tahtiin mentiin avausprosentti.